This video has been made possible by RSH Esport Company. Check more about it in the description below. 3, 2, 1, go! Kolme, kaksi, yksi. Aja, perkeleen pitkä. Vasen loiva, pidä! Jarru kaksi, oikee serpo, älä! Ja, vasen eri, 7. Oikee loiva, kirraa M, älä lopussa, 3. Vasen M, aukee, 100. Piru pitkä, vasen täys, kirraa lopussa, täys miinus, 140. Oikee täys, 7, huomio, piilosta. Lyhyt, vasen M, 3. Vasen eri, 3. Oikee hidas. Ja, vasen hidas, 4. Oikee nopee, 5. Oikee nopee, 5. Vasen K, 4. Vasen eri, 5. Pyöree oikee 90, älä, ja vasen serpo. 2, tosi pitkä, oikee eri, kirra lopussa, M, 100. Lyhyt, oikee eri, 4. Lyhyt, vasen loiva, 250. Pitkä, vasen eri. Ja, pitkä, oikee loiva, 8. Vasen täys, 5. Huomio, hidastaa, oikee jarru, 2. Loiva alku, oikee serpo, 8. Vasen M, älä, 7. Oikee M, älä, 6. Vasen serpo, 300. Oikee täys, miinus 4. Vasen helppo. Ja, oikee helppo, 100. Huomio. Shikaani kerran oikealta, 150. Oikee loiva, 100. Oikee eri, kirraa, älä, 3. Tosi pitkä, vasen helppo, kirraa, tolvalta, pirun pitkä, loiva, kirraa, 100. Pitkä, oikee helppo, kirraa, pitkä, loiva, kirraa lopussa, eri, 160. Huomio. Shikaani vasemmalta, 3 paalia, 6, pitkä, oikee eri, 4. Tosi pitkä, oikee loiva, kääntää, 6. Tosi pitkä, vasen loiva, kääntää, 3. Vasen, kirraa K, 5. Oikee loiva, kääntää, 3. Vasen täys, huomio, mukulalle, tosi liukas, jarru 3, pitkä, oikee K, aukee pitkä, asfaltille, ja. Vasen M, 8. Oikee R, 5. Huomio mukulalle, tosi liukas, oikee K ja vasen serpo, asfaltille 140. Pitkä, vasen loiva, kirra lopussa, eri, älä, 3. Oikee eri, 180. Oikee jarru 3, pyöree pitkä, vasen miinus 7. Tosi pitkä, oikee loiva, 2 osaa, 5. Tosi pitkä, vasen täys, miinus, pidä. Jarru 3, oikee plus, ja lyhyt, vasen K, 7, huomio. Vasen, pidä. Jarru 4, mukulalle, tosi liukas, oikee serpo, 2, vasen loiva, 4.
oikein loivahkaksi tää. Huomio. Vasen eri pitää. Jarru 4. Oikea serpo. Heti. Vasen serpo. 5. Vasen helppo maaliin. Maali.